Okei, okay, joo, hei vaan, mä oon Osmo Suominen tosiaan kansalliskirjastosta ja lupauduin puhumaan tällaisella otsikolla kuin tekoälymahdollisuudet kirjaston maailmassa. Mä toivon, että mun esitys edes jotenkuten liittyy tähän otsikkoon. Mä puhun kyllä tekoälystä, mutta tämä kirjaston maailma, niin se jää sitten katsojan tulkittavaksi, että missä määrin tämä koskee sitä ja missä määrin yleisemmin. Mä ajattelin aloittaa ihan tämmöisellä klassisella tieteiskirjailija Arthur C. Clarkin sitaatilla, että hän sanoi jotenkin näin, että kun on tarpeeksi edistynyttä teknologiaa, niin se näyttää taikuudelta. Sitä ei voi erottaa taikuudesta. Ja mun mielestä se sopii hyvin tähän tekoälyyn. Että mun mielestä tässä on niin kuin nähtävissä sellainen, että kysytään, että mikä on tekoäly, niin se on sellainen asia, joka niin kuin käsitys siitä muuttuu ajan kanssa, se horisontti, että mikä katsotaan niin kuin tylsäksi ATK:ksi ja mikä on tekoälyä ja mikä on jotakin tieteisvisiota, niin se niin kuin muuttuu ajan kanssa. Että jotkut asiat, jotka joskus oli tekoälyä, niin kuin vaikka lentokoneen autopilotti tai tietokoneohjelma, joka pelaa shakkia, niin ei siinä ole enää mitään ihmeellistä. Tai konekäännöksetkin on ollut niin kuin arkipäivää. Toki ne on parantunut koko ajan, mutta ja jokaisella on puhelimessa ennustava tekstin syöttö ja niin edelleen. Nämä on semmoisia, niin kuin, että nämä ei enää tunnu mitenkään ihmeellisiltä, mutta silloin kun ne tuli, niin ne oli niin kuin uutta ja ihmeellistä ja tekoälyä. Tuosta robotti-imurista pitää sanoa sen verran. Mä olin itse, kun mä kävin yläastetta 90-luvulla, niin opinto-ohjaajan tunnilla, niin tehtiin sellainen ammatinvalintatesti, jossa sitten piti ottaa kantaa sellaisiin kysymyksiin, että voisitko kuvitella tekeväsi tätä niin kuin aikuisena. Ja yksi niistä, mitä, että voisitko kuvitella rakentavasi robotin, joka imuroi. Ja se tuntui niin kuin ihan ihmeelliseltä. Sinne tulee mieleen sellainen niin kuin peltiukkeli, joka niin kuin työntää sitä imuria. Jaa, no kuulostaa pelle pelottoman hammalta, mutta totta kai mä ruksasin sen, että voisin tehdä. Mutta siis, että nykyään niitä saa Prismasta ja K-raudasta. Ne on vähän erilaisia kuin mitä mä kuvittelin silloin. Mutta että tavallaan se niin kuin käsitys koko ajan muuttuu. Ja nyt tällä hetkellä esimerkiksi se, että voidaan tunnistaa käsin kirjoitettua tekstiä vanhoista asiakirjoista tai tuottaa yksinkertaista uutistekstiä vaikka jalkapalloottelusta tai sitten kaikki nämä puheentunnistukset ja tällaiset, niin ne on niin kuin nyt sellaisia, mikä tuntuu vielä ehkä jotenkin freeseiltä, mutta on jo niin kuin tietynlaista arkipäivää. Ja sitten on niin kuin se, että tietokone voi tuottaa esseen tai toimii jonkinlaisena henkilökohtaisena avustajana, tai se, että auto pystyisi ajamaan itse niin kuin paikasta A paikkaan B ilman apua, niin ne on vielä sellaista niin kuin aika lailla siellä kaukana. Eli tavallaan se pointti on vaan se, että se mikä on nyt tekoälyä, niin se on niin kuin eilispäivän skifiä ja huomisen ATK:ta. Eli nämä niin kuin arkipäiväistyy nämä asiat. Otetaan tähän väliin. Mä lupasin, että on vähän interaktiivinen, niin nyt joudutte kaivamaan jonkun älylaitteen esiin, puhelin käy eli menkää tänne osoitteeseen menti.com ja sitten syötätte ton koodin, voi hitsi, kun tää on pientä. Ja nythän tänne tuleekin jo näitä ropisee vastauksia. Eli mä nyt otin tähän vähän tarkoituksella vähän erilaisia. Toi eka on auton kaistavahti, eli se, että kun uuden nykyaikaisella autolla ajaa, niin se usein alkaa valittaa, jos sä et aja suoraan, tai jopa saattaa ohjata sun puolesta, jos se on vähän hienompi. Sitten on näitä puhelimen avustajia, jolta voi kysyä vaikka, että minkälainen sää on huomenna. Sitten on Fintoai ja Annif, jota mä oon ollut tekemässä. Google Translate on varmaan kaikille suurin piirtein tuttu. Ja ChatGPT:täkin aika moni on näköjään käyttänyt. Toistaiseksi vaan yksi on vastannut, että en mitään näistä. Joo. Odotellaan vielä hetkin, että kun näitä tuntuu ropisevan. Joo, Google Translate on kyllä selvästi ylivoimaisin, eikä nyt sinänsä ihmetytä, mutta ChatGPT on kyllä aika suosittu myös näistä. Jos mä omalta kohdaltani vastaan, niin mä oon käyttänyt kaikkia näitä paitsi en Siriä enkä Google Assistantia, koska mä oon niin luddiitti näissä asioissa, että en halua antaa näille yhtään ylimääräistä tietoa. Vielä ropisee. En mä nyt kehtaa tätä laittaa poiskaan.
Mutta ehkä tämä yleiskuva nyt tässä tuli. Kiitos, kiitos vastauksista. Ja tota, pitäkää se menti auki siellä, niin tota, tulee vähän myöhemmin vähän lisää kysymyksiä. Ja tota, mä voisin seuraavaksi näyttää, että Finto Aita. Se on varmaan monille tuttu, niin kuin tuossa äskenkin selvisi, mutta tota, se nyt ehkä on tällainen, menee jo pikkasen sinne niin kuin ATK:n puolelle, että vaikka se tekoälytyökalu tietysti on, mutta että niin kuin, ei ehkä edusta sitä niin kuin kaikkein kuuminta hottia, eli käytännössä kielimalleja, vaan vähän perinteisempää tekoälyä. Mä ajattelin, että ottaa täältä Ylen uutisissa oli tämmöinen tänään. Yksi pääuutisista oli tällainen juttu, joka kertoo Slovakian vaaleista ja kuinka niissä on käytetty tämmöisiä deepfake-videoita vaikuttamaan tota, vähän niin kuin tämmöisessä disinformaatio-mielessä ja toisten puolueiden lokkaamisessa. Eli Finto AI:hin niin voi kopioida tämän tekstin ja pyytää sitä sitten asia sanottamaan tämän ysolla. Ja tota, nyt kun tätä pyytää, niin se keksii tälle tämmöisiä kuin vaalit, presidentinvaalit, videopuolueet, poliitikot. Sisäpolitiikka, presidentit, Slovakia, vaalikampanja, disinformaatio. Joo, aika hyvin nämä mun mielestä tätä kuvaa, mutta toisaalta jos miettii, että tiedä kuinka moni on ehtinyt tätä lukea tätä juttua, minäkin vaan silleen kahlaten, mutta tässä oli aika keskeistä se, että nämä videot oli tehty tekoälytyökaluilla, eli tosiaan tämä deepfake. No deepfake ei taida olla ysossa oma asiasanansa, mutta esimerkiksi tekoäly nyt ei tullut tässä ehdotuksissa. Mutta sitten jos me pyydetään vähän enemmän näitä ehdotuksia, pyydetään 15, niin sitten tänne tuli myös sosiaalinen media, bla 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 ja tekoäly. Että kyllä se täältä löytyi, mutta se ei ehkä ollut siellä ihan kärjessä. Eli tässä on nyt esimerkki tekoälytyökalusta. Ei niin kuin näyttäydy ihan kauhean monimutkaisena, mutta kuitenkin siinä joutuu. Tämä työkalu näkee jonkun verran vaivaa, että saa tämän tota, tekstistä pääteltyä, että mitkä ne keskeiset aiheet, mitä se käsittelee. No, tota, otetaan heti perään toinen demo, tai oikeastaan pari. Eli tota, ChatGPT, no se nyt sinne tietysti tulisi kova villitys silloin, kun se viime melkein vuosi sitten marraskuun lopulla julkaistiin, niin yhtäkkiä kaikkien piti sitä kokeilla, ja sillähän nyt tehtiin jos minkäkinlaisia tota, runoja ja vitsejä ja tarinoita ja esseitä ja tota, pilkkalauluja ja ties mitä. Mutta ehkä mä voisin näyttää semmosia niin kuin mun mielestä hyödyllisempiä tapoja käyttää tätä työkalua. Pistäisi vähän isommaksi. Niin tota, yksi tämmöinen aivan loistava tapa käyttää ChatGPT:tä on se, että käyttää sitä niin kuin ehdottamaan asioille nimiä tai tuottaa ideoita. Ja tota, nyt koittakaa kestää, mulla on tämmöinen huono idea, tai ei, ehkä se on hyvä idea, mutta ajatellaan, että jos meillä olisi nyt mahdollisuus tehdä uusi kirjastoauto, joka on erityisesti nuorille tarkoitettu, joka kiertää ympäri Uuttamaata, niin tota, mutta me ei tiedetä, että mikäs me voitaisiin antaa tälle nimeksi. Niin tota, sanotaan näin, että keksi 20 nimeä kirjastoautolle, joka on tarkoitettu erityisesti nuorille Uudellamaalla. Ja sitten kun ollaan Uudellamaalla, niin nimen pitäisi toimia sekä suomeksi että ruotsiksi. Ja sitten jos miettii vielä, kyllä siinä olisi hyvä olla jotain sellaista paikallisväriä, niin tota, nimen tulisi viitata Uudenmaan kulttuuriin ja historiaan. Tämmöinen haaste. Okei. Niin tässä tietää. No sieltä tulee. Uudenmaan nuorisokisha. No vähän tylsä. Uusimman kulttuurikuljettaja. Uudenmaan taikakirja-auto. No siinä on jo vähän yritystä. Nuorten kulttuurin kulkoi. Kertomus karuselli. Okei, se on vähän luovempi. Mutta mä pyysin tahallani 20, koska yleensä nämä ensimmäiset on aika tämmöisiä tylsiä. Mutta sitten kun pyytää vähän enemmän, niin sieltä saattaa tulla helmiä joukossa. Uudenmaan tarinareitti. Ei välttämättä ole ihan huono. Helsingin halta. Joo, no okei. Ei ehkä nyt ollut ihan loistavia. Katsotaan, anna 20 lisää.
No sieltähän niitä tulee. Eikö se ole vaan? Voi meikin kunnassa. Voi hiiriin. Tuusulan tarina trans. Aika kova. Tää on hauska pitää tällaista demoa, kun sitä ei koskaan tiedä, mitä sieltä tulee. Uudenmaan kulttuurikommuuni kuulostaa kans aika uokelta. Okei, okei. Okay. No tota, valitaan tästä nyt joku. Mikä me nyt ottais? Otetaan sitä alkaa tää Uudenmaan seikkailusivu, Nylands Eventyrssida. Vähän outo ruotsiksi, mutta sanotaan näin, että valitaan nimeksi tämä ja keksi sille 20 mainoslausetta suomeksi ja ruotsiksi. No niin. Seikkailu alkaa täältä. Uudenmaan seikkailu. Eventyret börjää här. Nylands eventyrssida. Nuoret seikkailu. Uudenmaan kulttuuriperintö nuorten ulottuvilla. Eventyr, lävande och roligt, allt på ett ställe. No joo. Joo, no niin. Okei, okay. No mut pointti oli vaan se, että kun aika usein, kun joku uusi asia keksii jonkun uuden idean tai muu, niin sille pitäisi saada nimi. Ja se nimen keksiminen on usein yllättävän vaikeaa. Tietenkin voi järjestää kilpailuja ja näin. Ja kyllä ne aina sitten jostain tulee. Mutta tämä auttaa tosi paljon siinä, että se niinku saattaa heittää jotain sellaista niinku täysin niinku uuden näkökulman. Ja tavallaan niinku tietyssä mielessä ehkä ratkaisee sen nimen ongelman, tai ainakin sen puolikkaan ongelman. Sitten se isompi ongelma on sitten se, että pitää niinku oikeasti valita. Valita ja sitten yhtäkkiä näitä vaihtoehtoja on ihan liikaa. Mutta joo, tämä on mun mielestä hyvä tapa käyttää ChatGPT:tä, koska sitten mä puhun myöhemmin sit siitä, mitä on huonoja tapoja. Sitten toinen tapa. Se on myös tärkeää aina aloittaa uusi sessio silloin, jos alkaa tehdä jotain ihan muuta asiaa, koska muuten se jää jumiin siihen vanhaan diskurssiin. No otetaan toinen esimerkki. Meillä on ollut kansalliskirjastossa, mä en ole itse ollut tässä mitenkään mukana, mutta meillä on ollut tällainen projekti kuin Translocalis yhdessä Tampereen yliopiston kanssa, ja on saatu siihen Kordelinisäätiöltä rahaa muun muassa. Ja tämä on tämmöinen, missä on tutkittu lukijakirjeitä, eli on 1800-luvun suomenkielisessä lehdistössä esiintynyttä lukijakirjekulttuuria. Ja siitä nyt on tämmöinen sitten hankeesittely täällä meidän sivuilla. Ja otetaan nyt tästä tämä pohjateksti ja heitetään se ChatGPT:lle ensin pelkkä teksti. Ja sitten sanotaan, että nyt tämä on vähän tämmöinen kuivahko kuvaus, niin tee siitä kiinnostaa tai tee tästä tekstistä kiinnostavampi sukututkijoille, koska ne voisi ajatella, että ne voisi ehkä jotenkin hyödyntää tätä. No niin, Aave Aitta suomenkielisen lehdistön historiassa. Oletko koskaan haaveillut aikamatkasta menneisyyteen? Nyt voit tehdä sen digitaalisesti. Jännittävä historiaprojekti, erityisesti sukututkijoille. Se on digitaalinen aave, että se tuli uudestaan. Suomenkielisten ihmisten kirjoittamia kirjoja, jotka ovat täynnä tarinoita, mielipiteitä ja kokemuksia tuolta ajalta. Mutta tässä ei ole kaikki. Tule mukaan. No niin. Okei, no niin. Eli tässä tästä mä annoin sille pohjatekstin ja sitten niinku kirjoitti sen ihan uusiksi. No sitten tee tästä kiinnostava lapsille. Sukella Suomen menneisyyteen. Hei lapsukaiset, tiedätkö mitä tapahtui Suomessa? Meillä on suuri digitaalinen aarearkku. Me haluamme sinun olevan mukana. Ei ole vain historiaa, se on seikkailu. No niin. Okei, no niin, nyt me saatiin tämä taas niinku väännettyä. No okei, no mietitään tämä hanke, niin tämä periaatteessa päättyi jo niinku viime vuoden lopulla. Se on valmis, mutta entäs me auttaa sille jatkohanke, niin kirjoita hakemus, jossa anotaan rahaa Translocaliksen jatkokehittämiseen. Kirjoitan tämän innostuneella ja suurella intohimolla. Olemme tehneet huomattavaa työtä kevätessämme tutkijaksemme. Nyt pyydämme apuanne. Tässä pitäisi olla tietokannan laajentaminen, käyttäjäystävällisyyden parantaminen, tiedon levittäminen. No niin. No niin, siihen vähän täyttää vaan niinku yhteystietoja, niin siinä on valmis hakemus. Mutta toisaalta hakemukseen yleensä tarvitaan muutenkin kuitenkin niinku
vähän joku tarkempi hankesuunnitelma, tämä ei ehkä riitä. Niin tota, tehdään tätä hankesuunnitelmaa. Itse asiassa mä pysäytän tämän. Hankesuunnitelma, jossa kehitetään translokaalista erityisesti sukututkijoille ja patsille. Pystää. Hups. Mitäs nyt kävi? Hyvä demo-efekti. Otetaan tota. Sipsi tolle. Sukututkijoille ja lapsille Suomen menneisyys auki. Siinä on johdanto, sitten täällä on tietokannan laajentaminen, käyttäjäystävällinen yhteisöllisyys, kouluvierailut, työpajat, sisältöjä lapsille, kilpailut ja palkinnot. Sitten sehän on toteutus, tässä on aikataulu, rahoitus, yhteistyö, mahdolliset yhteistyökumppanit, jatkuvaa vuorovaikutusta. Joo, kyllä siitä syntyi jonkinlainen hankesuunnitelma. Mitäs mieltä te olette? Onko tämä hyvä? Mutta eikö tämä ole vähän tällainen niinku, vähän tämmönen niinku köykänen, tai mitä se nyt sanoisi? Niinku, vähän sellainen... Tästä on muista aika helppo keksiä, niin kuin, että mikä tässä on vikana. Tämä ei ole tarpeeksi yksityiskohtainen eikä välttämättä vakuuttava. Mitä te luulette, jos mä sanon, että kritisoisi suunnitelma? Hyvä perusta, mutta siinä on muutamia kohtia, jotka kaipaavat lisäselvitystä ja harkintaa. Pitää miettiä tarkemmin kohderyhmien tarpeita, toteutettavuutta, aikataulua, rahoituslähdettä, koska sitä ei ole mainittu selkeästi. Myöskin sitä yhteistyötä, niin kuin mainitaan yhteistyö muiden toimijoiden kanssa, mutta ei kerrota, mitä se tarkoittaa. Niin kyllähän tämä on niin kuin ihan selvä on, että kyllä sitä voisi parantaa. Et se on hyvä pohja, mutta se tarvii lisäselvitystä ja konkretiaa. No niin, okei. Okay. No, tee uusi suunnitelma, jossa tämä kritiikki on huomioitu. Noin. Tämä päivitetty suunnitelma pyrkii vastaamaan kritiikkiin ja tarjoamaan selkeämmän kuvan hankkeen tavoitteesta, erityisesti sukututkijoille lapsille. No niin. Okei, ehkä mä nyt on tota. Tehdään vielä yksi asia. Ajatellaan, että jos me nyt ei oltaisikaan hakemassa sitä rahaa tuolta esimerkiksi täältä Kordelinin säätiöltä, vaan ajateltaisiin vaikka niin kuin joltain suomenruotsalaisilta säätiöiltä, koska niillähän on tunnetusti paljon rahaa, niin tota, tee tiivistelmä suunnitelmasta ruotsiksi, korosta hankkeen merkitystä suomen ruotsalaiselle kulttuurille, koska sehän tietysti parantaa maiksia. Please. Hur målet att fortsätta utveckla och förbättra den befintliga databasen som innehåller brevmaterial, släktforskare och barn? No se tuli käytännössä sama, se ei ollut tiivistelmä, mutta tota, no joo, saitte idean. Eli tota, mä oon ehkä käyttänyt vähän liikaakin aikaa tohon, mutta tässä on niin kuin hauskaa, että tätä voi jumpata ja venyttää miten vaan ja hyvin pienellä vaivalla saada sitten tota, tätä tekstiä niin kuin moneenkin suuntaan muokattua. Eli jos tuntuu, että on esimerkiksi sellainen kirjoittajan lukko, että pitäisi tuottaa jotain tekstiä, mutta niin kuin paras, mihin kykenee, on esimerkiksi muutama ranskalainen viiva, niin hyvin nopeasti tällä pystyy, niin kuin, että kirjoita tämä auki, tee tästä suunnitelma tai tee tästä esitys tai jotain. Eli mun mielestä tämmöisiä, tätä kannattaa, ChatGPT ja muita tämän kaltaisia kielimalleja, niin voi käyttää niin kuin monella tavalla, mutta mun mielestä hyvä tapa ajatella sitä on vähän niin kuin Photoshop, mutta se on tarkoitettu tekstille eikä kuville. Kaikki tietää, että Photoshopilla voi niin kuin laittaa filtreitä, leikata, liimata, yhdistellä, poistaa asioita, väännellä ja käännellä ja niin edelleen ja muuttaa perspektiiviä. Niin kuin samaan tapaan niin tämmöisillä kielimallilla pystyy niin kuin tekemään kaikenlaisia asioita tekstille, täydentää, sujuvoittaa, selittää auki, kritisoida, korjaa virheitä, muuttaa aikamuotoja, käännä toiselle kielelle, kirjoita toiselle kohderyhmälle ja niin edelleen.
niin tämmöisenä. Hyvä. No sitten on se, miten ehkä ei kannata käyttää ChatGPT:tä. Eli mä pyysin tässä jo etukäteen niin, tätä samaista ChatGPT:tä kirjoittamaan lyhyt 3 kappaleen Wikipedia-artikkeli Helsingistä. Käytä lähdeviitteitä. No se tuotti tämmöisen. Tässä on 3 kappaletta ja siinä on sanottu kaikenlaista. Mä en tiedä, saatteko se selvää, mutta Helsinki on Suomen pääkaupunki, maan suurin kaupunki Uudenmaan maakunnassa. Joo. Mä oon merkannut tänne tämmöisillä vihreillä täpillä, että mitkä nyt on mun mielestä niin kuin ihan selvä juttu, että se on oikein, kun kuitenkin itsekin Helsingissä asun. Tää sanotaan, että se on merkittävä teknologian startup-yritysten keskittymä. No, Espoo on tuossa vieressä ja musta tuntuu, että se olisi ehkä merkittävämpi, mutta mistäpä mä tiedän, en mä ole kattonut tilastoja. Tunnettu Helsingin kansainvälisestä elokuvajuhlasta. Se tuntuu jotenkin oudolta. Siis onhan se varmaan rakkautta, mutta kun siinä ei sanottu, että rakkautta ja anarkiaa, tuntuu oudolta. Tunnettu saanut tunnustusta puhtaasta ympäristöstä. No voi olla, en tiedä, mutta nämä oli semmoisia, mitä me jäi miettimään. Ja sitten, mutta mun mielestä tässä huolestuttavin on nämä lähdeviitteet. Se viittaa Helsinkiin Wikipediassa, se on ihan ok, mutta sitten se on keksinyt tämmöisen sivun, että Helsingin kaupungin nettisivuilla olisi tämmöinen kuin Helsingin seutu, ei tuommoista ole. Niin mutta tämä meni kuitenkin suhteellisen hyvin, eli nämä tiedot nyt aika lailla pitää paikkansa, vaikka siellä on ehkä jotain kyseenalaista, toi lähdeviite meni pieleen. No sitten mä pyysin ChatGPT:tä tekemään samanlaisen tämmöisen lyhyen 3 kappaleen artikkelin Anif-työkalusta, koska siitä mä nyt kanssa tiedän jotain, kun mä olen sitä kehittänyt, niin siihen mä merkkasin samalla tavalla. Tämä eka johdantolause meni ihan oikein, mutta sitten siellä sanotaan, että siellä on erilaisia algoritmeja, niin kuin Bayes-luokittelua ja neuroverkkoja. No ei ole Bayes-luokittelua, siihen tuli risti. Tarjoaa käyttäjille mahdollisuuden räätälöidä. No ehkä, jos osaa koodata, mutta ei se nyt ehkä ole ihan se niin kuin selkein juttu kuitenkaan. Tehokas tapa luokitella ja indeksoida suuria tekstejä. No ehkä joo, mutta ei se nyt mahdollistaa sen laajan levinemisen. Ei tämä ole Suomi. No joo, ja tässä sitten, tämä oli hauskin, oli nämä lähdeviitteet. Täällä on näköjään Christer Lindén on kirjoittanut 2 artikkelia Anifista. No mä olisin kyllä kovin imareltu, jos hän olisi tällaisia kirjoittanut. Hänhän on kieliteknologia tutkimusjohtaja Helsingin yliopistossa, mutta ei ole kyllä tämmöisiä artikkeleja olemassa. Eli tässä tapauksessa tämä oli niin kuin harvinaisempi aihe, se tiesi tästä vähemmän, niin se alkoi säveltää omiaan ja teki aika pahojakin virheitä. Eli kun tämä on sellainen, niin kuin, mistä ei ole niin paljon tietoa, niin sitten se lähtee niin kuin keksimään sitä omasta päästään. Ja sitten myöskin mun mielestä tässä näkyy se, että se kaunistelee, että niin kuin puhuu tämmöistä kaunista niin kuin räätälöidystä ja tekee monipuolisen ja laajasti sovellettavaa ja niin edelleen laaja levineminen, niin se on vähän semmoista, niin kuin, se on ikävä taipumus silloin, jos ei erityisesti halua semmoista niin kuin markkina- tai myyntipuhetta. Ja sitten tämä ohjekin ei mennyt ihan putkeen. Mä pyysin 3 kappaletta, sieltä tuli 2 kappaletta, mutta sinne päin. Jos mä olisin tehnyt se uudestaan, se olisi varmaan antanut ne 3. Eli tämä on mun mielestä huono tapa käyttää, koska se ei, niin kuin, se ei tavallaan, faktat ei ole aina hallussa. No sitten mä näyttäisin vielä yhden demon. Tämä tulee tällä kertaa Luxemburgista. Eli ihan 3 viikkoa sitten Luxemburgin kansalliskirjasto julkaisi tämmöisen jännän chatbotin, joka pystyy vastaamaan käyttäjän kysymyksiin historiallisten digitoitujen sanomalehtien pohjalta. Ja tuolla. Eli se on tämmöinen, aika samalta näyttää kuin toi ChatGPT. Niin jos mä kysyn siltä nyt, mä en itse tiedä Luxemburgista kovin paljon, en ole koskaan siellä käynyt, mutta mä nyt ajattelin, että jotain voisi kysyä, niin jos kysytään vaikka, ja mä en myöskään ihan tiedä, että minkä aikakauden nämä kattaa nämä sanomalehdet, mutta jos kysytään vaikka tällainen, että mitä tapahtuu, sillä voi kysyä englanniksi tai ranskaksi tai saksaksi, mutta mä nyt kysyn englanniksi, että mitä tapahtui 30-luvun laman aikana, tai tämä Great Depression. Ja sitten pyydetään sitä kans, se saattaa tehdä sen muutenkin, mutta pyydetään sitä myös viittaamaan lähteisiin. Ja Demalfekti. Eikö tämä toimikaan? Eikö nyt se tuli?
se oli vaan hidas. Okei, no nyt se sanoo, että Luxembourg experienced economic difficulties. No, mutta siinä on, mutta ei tullut semmoinen kuin mä halusin. Taas uudestaan. Siinä ei ollut niitä ihan suoria lähdepiirteitä. No nyt näkyy joo. Eli se tekee tämän, tutkii tämän kysymyksen ja sen jälkeen se hakee niistä historiallisista sanomalehdistä sopivia kohtia, joiden pohjalta vastata. Ja nyt sitten toivottavasti muodostaa pikkuhiljaa sen vastauksen. No nyt. Okei, no tämä näytti enemmän siltä, mitä mä halusin. Elikkä sanotaan, että oli yllättäen taloudellisia vaikeuksia ja tässä on joitakin pointteja. Artikkeli 2 vuodelta 1833, tuossa ei ole jälkeen. Okei, katsotaan toi artikkeli 3 vuodelta 1933 sanoo, että talouskriisi jatkui vuonna 1932 ja silloin kansainvälinen kauppa väheni ja hinnat heitteli. Sitten täällä on, mennään jo sitten 40-luvulle. Katsotaan vaikka tässä tämä artikkeli 3. Eli nyt kun me kelataan tänne alle, niin täällä on itse asiassa niinku lista siitä, että mihin artikkeleihin se perustaa tämän vastauksensa. Ja näitä on tässä 12. Ja se artikkeli 3:ssa siis sanottiin, artikkeli 3:ssa sanottiin, että kansainvälinen kauppa väheni ja hinnat heitteli. Niin se oli tämä Tageblatt, jolla klikkaamalla me päästään tähän heidän lukukäyttöliittymään, jossa näkyy tämä alkuperäinen digitoitu lehti ja sitten sieltä poimittu tämä teksti myös tässä vasemmalla sitten selkokielisempänä. Niin mä en nyt valitettavasti saksaa ihan kauhean hyvin hallitse, niin kopioidaan se tästä. Viedään se tuonne Google-kääntäjän puolelle, niin täältä me saadaan se sitten suomeksi. Eli, eli se vastaa sitten, että tämä on vähän huono tämä käännös, mutta vuodesta 29 kuljettu polku on täynnä pelkoja ja raunioita. No joo. Maailman kauppa jatkoi laskuaan, tavarakaupan kokonaisarvo on pudonnut noin kolmannekseen. Karhumarkkina erittäin epävakaa. Ja, no joo, eli nyt tässä luetellaan tuotteita, joiden hinta on vaihdellut niin kuin reilusti. Eli tällä tavoin siis kun kysyin siltä tästä, niin se kaivoi esiin omasta mielestään niin kuin relevantteja lehtiartikkeleita ja niiden pohjalta koosti tämän vastauksen mulle. Nyt tässä varmaan on kaikenlaisia ongelmia, niin kuin esimerkiksi, että nämä välttämättä ne ei ole ihan fiksuimmat mahdolliset nuo jutut, mitkä se valitsi tähän vastauksen pohjaksi, mutta ainakin osa niistä oli relevantteja ja niistä se onnistui poimimaan sitten niin kuin, osia siihen vastaukseen. Ja tämä on itse asiassa esimerkki tämmöisestä laajemminkin tällä hetkellä käytössä olevasta tai ainakin kiinnostusta herättävästä ratkaisumallista nimeltä RAG, eli Retrieval Augmented Generation, jonka idea on siis just se, että jostain käyttäjältä tulee kysymys, kysymyksen pohjalta muodostetaan jonkinlainen tietokantakysely johonkin aineistojoukkoon, tässä tapauksessa se oli siis niihin sanomalehtiin, ja sitten sieltä poimitaan niin kuin muutamat, ehkä sanotaan kymmenkunta tai jotain niin kuin relevanteita, jotka voisi auttaa vastaamaan siihen kysymykseen, joku dokumentteja tai tekstipätkiä, ja niiden pohjalta sitten kielimalli tuottaa vastauksen, joka sitten lopuksi näytetään käyttäjälle niin, että siinä on paitsi tämä niin kuin sanallinen vastaus, niin on myös sitten ne lähdeviitteet siihen alkuperäiseen materiaaliin. Tämä kuva on tämmöisestä toisesta järjestelmästä nimeltä CoreGPT, joka esiteltiin TPDL-konferenssissa ihan äskettäin. Tämä ei ole vielä julkisesti saatavilla, mutta siinä aineistona toimii tämmöinen core-tietokanta, joka on tämmöisiä avoimia julkaisuja kerätty hyvin monesta eri lähteestä, avoimia tieteellisiä julkaisuja. Ja tämä on mun mielestä äärimmäisen kiinnostavaa kirjastojen kannalta. Mä vähän luulen, että
tähän tullaan menemään aika monessa suunnassa tai johonkin tämän tyyppiseen tapaan, mutta vielä on vasta niin kuin ihan ensimmäiset järjestelmät. Myös Microsoftin Bing Chat itse asiassa toteuttaa tämän saman, mutta siinä se hakee webistä. Ja nyt jos puhutaan vielä yleisemmin tämmöisten kielimallipohjaisten tekoälyjen, niin mitkä on se vahvuuksia ja heikkouksia, niin ensinnäkin vahvuuspuolella niin, se on musta selvää, että niin kuin sen tekstin ymmärtäminen ja sujuvan tekstin tuottaminen on niin kuin, ihan niin kuin toista luokkaa kuin minkään aiemman niin kuin tämmöisen tietokonepohjaisen järjestelmän tähän mennessä. Se on aivan niin kuin pyyhkii pöydän. Toki siis suomen kielen kanssa on joskus ongelmia, koska ollaan pieni kieli ja näin, mutta niin kuin noin silti tämä on niin kuin ihan huikea hyppäys. Ideoiden generointiin, niin kuin jo nähtiin, tämä on tosi hyvä. Tekstin muokkaus uuteen tyyliin eri kohderyhmälle, eri kielelle ja niin poispäin sopii erittäin hyvin sellaisiin hommiin. Kysymyksiin vastaaminen annetun materiaalin pohjalta. Eli silloin, jos se materiaali on siinä, niin kuin, että voi antaa vaikka kopioida, copypasteta jostain dokumentista, että hei, tässä on tämä lähdemateriaali, nyt vastaa sen pohjalta tähän kysymykseen, niin se toimii aika hyvin. Ei siihenkään täysin voi luottaa, mutta se on miljoona kertaa parempi kuin se, että esittää kysymyksen ilman mitään materiaalia. Ja sitten myöskin semmoinen niin kuin yleisesti tunnettujen asioiden selittäminen ja neuvominen. Se osasi aika hyvin kertoa Helsingistä, koska Helsinki on tunnettu asia. Yhtä lailla se pystyy selittämään vaikka jotain matemaattisia perusteita tai jotakin, en tiedä, biologian ilmiöitä, sellaisia, mistä on niin kuin paljon oppikirjamateriaalia ja näin. Ja silloin se on tosi hyvä, koska sen kanssa voi keskustella. Jos joku asia jäi epäselväksi, siitä voi kysyä. Niin sellaisena niin kuin neuvojana tosi hyvä, niin kauan kuin ollaan semmoisissa yleisesti tunnetuissa asioissa. Sitten kun mennään detaljeihin, niin sitten saattaa mennä vielä. Heikkoudet. No, faktatieto. Kaikki tietää. Se valehtelee aina. Keksii omia. Matemaattinen ja looginen päättely. Ei kannata pyytää ChatGPT:tä laskee yhteen lukuja, puhumattakaan mistään monimutkaisemmasta. Käyttäkää mieluummin laskukonetta. Sitten tämä on kaikkein ehkä ärsyttävintä. Taipumus antaa petollisen uskottavia, mutta vääriä vastauksia. Näyttää tosi hyvältä, mutta ei, jos tutkii tarkemmin. Epäjohdonmukaisuus. Kysyt samaa asiaa kaksi kertaa tai kahdella eri tavalla, niin saat eri vastauksia. Vinoumat ja vääristymät. No, tämä on aina tekoälyssä tietysti, mutta kyllä se näissäkin tulee. Kaunistelu ja myyntipuhe. Aina kun siltä kysyy jotain, se esittää asiat parhain päin. Keksityt lähdeviitteet. Tämä nyt tietysti kirjastoihmisiä ärsyttää tosi paljon. Ja meilläkin varmaan monilla on kokemusta siitä, että asiakkaalta tulee kysyä, että hei, ChatGPT antoi mulle tällaisen, tällainen kirja olisi olemassa tai tällainen artikkeli. Mä en löytänyt sitä. Voitteko te auttaa? No, et löytänyt, koska sitä ei ole olemassa. Joo. No sitten tähän niin kuin liittyy se tämmöinen, että miksi tätä on vähän niin kuin vaikea käsittää, niin meillä on niin kuin pitkä traditio tämmöisessä tieteiskirjallisuudessa ja elokuvissa ja niin poispäin, niin kuin on tällaisista niin kuin tekoälyistä, jotka on niin kuin yli-inhimillisen fiksuja niin kuin just silleen faktojen osalta ja päättelyssä ja matematiikassa ja tällaisessa. Tässä nyt on vain esimerkkejä, C3PO, HAL ja data. Että nehän on kaikki semmoisia, niin kuin, että ne on niin kuin tavallaan, niin kuin Adi Robertson sanoi, että nämä on, niin kuin, että on sellaisia vähän nörtähtäviä, epäinhimillisen fiksuja, jotka osaa faktat ja logiikan, mutta itse asiassa nyt sit saadaankin tämmöisiä kauppamiehiä, jotka ei niin kuin edes osaa laskea yhteen. Tai sitten tuolla Fediversumin puolella niin vielä paremmin kiteytettiin mansplaining as a service. Niin yritän nyt sitten näiden kanssa tulla toimeen. Ja no niin, nyt olen puhunut taas pitkään, niin eli otan seuraava yleisö kysymys. Hetkinen. Noin, nyt pitäisi näkyä siellä teillä, tai jos ei näy, niin siinä ylhäällä tulee semmoinen siirry seuraavaan, jos ei tullut jo muuten. Niin. Eli vastaisitte lyhyesti tämmöiseen ihan muutamalla sanalla tai näin, niin ja voi vastaa montakin kertaa. Eli minkä asian toivoisit, että tekoäly hoitaa? Se voi liittyä omaan työhön tai arkeen tai johonkin ihan vaikka kulttuuriin tai ihan mihin vaan. Joo. Asiakaspalvelu tuli siellä kahteen kertaan. Ja koodin dokumentaatio, koodin siivous, ruokasuunnitelmat useammalla viikolla. Toi on hyvä.
ruoan valmistus. No onhan sellaisiakin tehty, mutta siivaisi ja pesisi pyykkiä, kyllä. Vaatteiden silitys. Pysäyttänyt ilmaston kuumenemisen. Joo, kyllä mäkin toivoisin. Päivähoitovaraukset, byrokratia, kouppalista. No niin, näitähän tulee, näitähän tulee. Tietokantahuolto. Hankehakemukset, niin, kyllä. Se on vaan hauska, että tommosia hankehakemuksia on helppo tehdä. Miettikääs, mitä siellä toisessa päässä. Ne pistää ne tekoälylle ja sanoo, että tiivistä tää kolmeen pointtiin. Maailman rauha ja persi tulot. No niin, ihmeiden aika ei ole ohi. Esimiestyö. Joo. Uusia Nathan Marple-romaaneja. Niin, no jos sille syöttäis, joo, voisi toimia. Diktaattorit kuriin. Joo, mahtavaa. Tylsät palvelit, tekoälyt. Terapia. Musta tuntuu, että aika monet on käyttänytkin ja niitä ehkä on jopa ihan semmoisia sovelluksia, joiden kanssa voi jutella niin kuin terapian mielessä. En tiedä kuinka paljon siitä on apua, mutta... Paras kommentti, mitä olen tekoälystä nähnyt, on jotain siihen suuntaan, että jos kukaan ei ole vaivautunut kirjoittamaan sitä, miksi vaivautuisin lukemaan sitä. Joo, toi on erittäin hyvä pointti. Siis ketä kiinnostaa sellainen keskinkertainen puppu? Eräs tämmöinen ohjelmistokehittäjä, viittaan häneen tuossa lopussa, niin Simon Wilson on sanonut, että hänellä on sellainen periaate, että hän ei koskaan julkaise sellaista tekstiä, jonka niin kuin, kirjoittamiseen tai tuottamiseen on mennyt vähemmän aikaa, vähemmän aikaa kuin mitä sen lukemiseen menee. Et silloin tavallaan niin kuin varastetaan sen lukijan aikaa. Että joo. Uusi levy Beatlesilta, joo, absoluuttiset kommentit ulos. Joo! Okei, kiitos, tuli mahtavia. Tässä on ollut varmaan tällaista ihan kiinnostavaa, että mikä houkuttaisi. Mutta sitten pitää myös muistaa se, että näihin liittyy aika paljon kaikenlaisia eettisiä ongelmia. Yksi on se, että näiden kielimallien ja muiden isojen tekoälyjen tekoon on käytetty valtavasti materiaalia, yleensä ei ole kysytty lupaa. Sitä voi käyttää esimerkiksi feikkaamaan jonkun toisen tyyliä viemään sieltä artistilta niin kuin, sen elinkeino. Kaikki nämä spämmit ja deepfakeit, halpa työvoima, näissä on vinoumia, valtavia resurssitarpeita. Ja esimerkiksi siitä syystä, että näillä voi tuottaa tämmöistä puppua, niin esimerkiksi tämä Stack Overflow, joka on tällainen koodareiden käyttämä kysymysvastauspankki, niin ei hyväksy tekoälyn tuottamia vastauksia, koska ne on usein pielessä. Ja tiedetään myös, että esimerkiksi ChatGPT:n kouluttamisessa on käytetty tällaista lähes tulkoon orjatyövoimaa Afrikassa, niin se ei ole niinku kiva asia ollenkaan. Ja sitten näistä vinoomista vielä se, että jos on katsotaan, että mistä tämä data tulee, niin kun piirretty maailmankartta uusiksi sen pohjalta, että mistä tulee paljon ja mistä vähän dataa, niin onhan tämä niinku aika epäreilu, että Pohjois-Amerikasta ja ylipäänsä länsimaista tulee niin paljon ja muualta niin vähän, ja se voimistaa epäsuhtia rikkaiden ja köyhien maiden ja kulttuurien välillä. Otetaan vielä viimeinen kysymys, ennen kuin mä lupaan lopettaa. Siellä mentissä, niin mikä adjektiivi kuvaa parhaiten suhtautumistasi tekoälyyn? Perusmuodossa niin, että... Okei. On varovaisia, epäluuloisia, mutta myös uteliaita. Yllästynyt. Okei, sinua. Se on ihan ymmärrettävää, sitä tulee joka tuutista. Kylläpäs nämä tanssii tässä.
Pulssi. No, se oli esimerkiksi jännä. Okei, okay. No mutta ehkä tästä saatiin. On uteliaita, on odottavia ja on epäileviä. Se on varmaan, nämä on kaikki aika hyvin, hyvin ymmärrettäviä niin kuin, tapoja suhtautua. No nyt kun kirjastoyleisöllä puhutaan, niin mä en malta olla antamatta muutamia lukuvinkkejä. Jos asiat kiinnostaa noin niin kuin opiskelumielessä, niin voi lämpimästi suositella tätä Elements of AI-verkkokurssia, joka on siis myös suomenkielinen Helsingin yliopisto ja Reaktorin yhteistyössä tekemä, sekä sitten se Building AI-jatkokurssi. Ja siinä on nyt, se kattaa nykyään nyt myös suuret kielimallit. Sitten jos kiinnostaa silleen hupimielessä, niin tämä on aivan mainio kirja, You Look Like a Thing and I Love You. Ja Channel Shane kirjoittanut omista kokeiluistaan tekoälyn kanssa. Toki tämä on nyt vähän vanha, että se ei kata enää tätä uusinta kielimallitrendiä, mutta kuitenkin se on erittäin viihdyttävä ja samalla opettaa siitä, mitä se tekoäly on. Ja sitten toisaalta, jos tämmöinen niinku itse tekeminen ja virittely kiinnostaa, niin mä voin lämpimästi suositella tämän Simon Willisonin esityksiä ja blogikirjoituksia. Esimerkiksi tällainen esitys Making Large Language Models Work for You, niin siinä on valtavasti hyviä vinkkejä. Ehkä tietysti hän on ohjelmistokehittäjä, niin siitä näkökulmasta, mutta siinä on paljon sellaista, mikä on hyödynnettävissä laajemminkin. Ja myöskin näitä ei ole pakko katsoa videoina, ne on myös erinomaisina niin kuin tekstimuotoisina flyauksina. Mutta joo, lopetan taas tämmöisen tieteiskirjailijan viisauteen, eli tulevaisuus on jo täällä, se ei ole vaan vielä jakautunut tahallisesti, niin kuin William Gibson sanoi. Kiitoksia.